kattoon uutta vlogia. Mä yritän asentaa Rasmusta tähän mandukaan. Me ollaan lähdössä kiertään tommonen, oliko se velhon polku vai mikä se oli? Tommonen. En mä muista. Niin. Mä oon käynyt isken kanssa siellä. Joo. Se on kun me oltiin kahdestaan kesällä täällä. Katsotaan mitä Rasmus tykkää olla tässä mandukassa. Se on ollut vähän vaihtelevalla menestyksellä viihtynyt, mutta pakkohan silloin oli laittaa tää villa täällä tuulee. Mutta mä en tiedä tarkeneeko se tällä vaan. Tarkenee, se on varmaan niin lämmin kuin se sua vasten siinä. Niin, mutta joo, siis en mä sitä, mutta lähinnä nuo raajat, niinku jalat. Tadaa! Minkä? Tarvilla tulla kaupalle. No niin, nyt starttaa meidän. Täällä olikin paljon viileämpi mitä oletin. Onneksi on pitkähiaset mukana, paitsi yhdellä. Paitsi yhdellä. Varkaankurun luontopolku. 3,5 kilsaa, saako tää oli missä mä näin? Joo, 3,5 kilsaa. Joo, nyt mennään. Ai vitsi, mahtavan näköistä. Piettiin Rasmuksen kanssa pieni evästauko heti tähän matkaan aluksi, niin mä luulen, että saattaa uni tulla. Kattokaa miten kaunista täällä. Ai että. Vau. Wow. Wow. Pulppua vesi täällä. Tässä mä voin pestä kädet. Oho, mulla alkaa tuntua ja jaloissa, kun me ollaan hyvää tovi kavuttu ylöspäin menemään ja tämä pikku lisäpainona tässä, niin siellä Alma taas. Jolta tullaan ja jatkaa. Elä mene. Ai siinä oli semmonen, mä olit semmonen kivellä. Kyllä tosi kauniin näköistä täällä. No niin, matka jatkuu. Tuleeko Nella tässä äitin taakse? Tuk. No termosellit, niin. No näistä nyt vähän tuntuisi oleva apu. Huhhuh, jyrkkää porrasta. Äitillä alkaa jalat kohta hapottaanko? Nyt päästiin eväspaikalle, taukopaikalle. Tytöt on ihan poikki ja hyttyset syönyt. Mä oon täällä tuolta. Vaikka on termosellit, mutta tytöt on tietysti painellut menee vähän eellä, niin ei oo auttanut. Nyt makkaraa ja tankkausta. Mites Rasse? Rasmus nukahti tuossa äsken, mutta nyt heräskö pysähtiin. Silmät menee kiinni. Nyppikin jo. Nyt on makkarat grillattu ja pietty pitkä tauko ja mäkin vähensin vaatetta ja Rasmus saisi alkaa nukkumaan, katsotaan nukahtaako. Joo. Nyt onkin alamäkeä sitten vaan loppumatka. Vissiinkin.
alkumatka tultiin pitkospuita ja noustiin ja sitten loppumatka melkeinpä lasketeltiin tämmöistä sorahiekkapolkua. Kirkasta vettä. Kello on 10:50. Me jäätiin Rasmuksen kanssa tähän autoon odottaa, kun Petri lähti tyttöjen kanssa tuosta Jounin kaupalta hakemaan jätskit meille. Palkinnoksi oltiin niin reippaita retkeilijöitä. Oli kyllä tosi kiva reitti. Suosittelen ehdottomasti käymään. Ja Rasmus oli kyllä niin hienosti repussa. Nukkuu useammat päikkärit, semmoset minipäikkärit, mutta nukkuu kuitenkin. Ja muutenkin oli tosi tyytyväinen. Tyytyväinen siinä. Ihan tuossa loppumatkasta vähän itkeskeli ennen kuin nukahti, mutta muuten meni tosi hyvin. Mä olin niin kuin sanoinkin Petrille, että mä luulin, että me joudutaan kesken kaiken niin kuin Rasmuksen kanssa kääntyä takaisin autolle. Että ei tule onnistumaan, mutta niin vaan. Eikö mennyt Rasmus hyvin? Eikö mennytkin hyvin? Menikö? Mitäs sulla? Tiedätkö täällä? No valmistetaan. Näyttää joku uusi. Tää on niin hyvää. Mitä? Salted caramel ja glazed almonds. Eihän kai. 9. Kato, ne tajus mennä pois eestä. Tosi ikäinen. Kato, kuunnelkaa. Silloin porokello. Kuuntele. Kuuntele. Minkähän pois eestää? Kato heti totteliko. Heippa! Heippa! Sitten pikku lepotauko. Ja pakpa. Onko Nella? Onko pakpa? Ja Rasmuksella on kirahvi. Hieno kirahvi. Mitäpä siitä? Ai sulla olikin se kiinni. Joo. Niin. Alma vs. Poro. Mikä siellä Alma meni? Mikä meni? Joku Poro? Joo. Rasmuksen nukutus lenkillä. Tultiin käymään pakasaivolla. Pakasaivo, miten tää nyt lausutaankaan. Rasmus tuntuu viihtyvän todella hyvin tässä rintarepussa, mutta matka tänne oli kyllä aika haastava. Oli itki aika kovasti ja pysäyttiin kerran tuossa syömään. Ja
Mutta nyt on hyvä olla, kun pääsi tähän rintareppuun. Tiellä riittää näköjään vielä virta. Mitä Rasmus? Kattokaa mikä pudotus. Huomenta, seuraavassa aamussa ollaan. Me ollaan oltu hereillä kyllä jo yli 3 tuntia, 3,5 tuntia. Kello on nyt 9:30. Ja ajattelin, että lähdetään Rasmuksen kanssa nyt tonne ulos. Mihin sun tytti meni? Tuolla. Ja tuosta pakasaivosta piti vielä sen verran sanoa, että se on todella kaunis kohde käydä. Ainut vaan, että se tie sinne on aika huono. 10 kilsaa semmoista hiekkasoratietä, joka on paikotellen aika huonossa kunnossa. Mutta jos ei ole kiire ja kiinnostaa tuollaiset niinku nähtävyydet, niin ehdottomasti suosittelen käymään. Tuo pakasaivo on siis, se oli paikotellen jopa 60 metriä syvä se. Onko se nyt järvi? Oottakaa, mun täytyy oikein katsoa. Kapea reilun kilometrin pituinen pakasaivo on syntynyt mannerjäätikön sulamisvesien muokkaaman ja puhdistamaan kallionperän murroslaaksoon. Järven pohjoispää on hämmästyttävän pyöreä ja säännöllinen. Sitä onkin pidetty maamme suurimpana hiidenkirnuna. Tuo on kyllä niin kuin vaikuttavan näköinen paikka. Pakasaivo on Pohjois-Suomen toiseksi syvin vesistö Inarijärven jälkeen. Saivojen on uskottu olevan 2 pohjaisia ja kalojen välillä katoavan alempiin vesiin. Aha. Okei, mut joo. Pakasaivo oli kaunis, me ollaan käyty siellä ennenkin. Mut nyt me lähdetään Rasmuksen kanssa ulkoilemaan. Kiitos todella paljon, että olit mukana meidän retkipäivässä ja katsoit tämän vlogin. Jos tykkäsit tästä, niin heitä tälle peukku ylös. Nähdään taas ehkä huomenna. Moikka!